Ronniin, että tästä lähdetään rullaamaan eteenpäin, takaisin päin. Ei nyt joka paikkaan. Se voi olla semmonen ihan pienempi. Tarvitsee aina niin. Aina niin kauhean vahva. On jollakin. On sitä vahvaa, on sitä vahvaa. Ei, kyllä mä tarvitsen sitä enemmän. Vaikuista. Joo, hyvä. Suomi. Suomimaalia. Suomen värit on hyvät. Hyvät värit, kyllä. Luulen, että haluan sitä myös tänne. Joo, valkoinen on ihan kiva. Voisi tehdä. Ottaa tuolla sinistä. Se oli sopivasti. Pikkusen kaverita laitetaan. Pastellia. Ei kaikki tarvitse olla niin kovaa, vahvaa. Voi olla myöskin herkempää. Tämä on se keskus. Se on tärkeä keskus, mistä hyvin paljon tulee virta ja voimaa ja kaikki niin kuin lähtee siihen vauhtiin mukaan. Vielä. Ja sitten huomasin, että minulla on yksi orpoalue, mikä itkee. Itkee sitä huomiota ja sanoo, että minä en ala, kun olen ihan täällä vaan orpona virukkuna. Mukaan leikkimään haluaa en. Vai pitääkö nyt rauttia, että yksi? Kyllähän se joskus on hyvä yksinkin. Sehän on hyvin totta, että jollakin tapaa se kyllä toi mun keskisyöksy, niin kuin haluaisi jatkua tuonne tänne keltaisen nurkka, mutta haluaisi jatkua myös tänne. Onko niissä joku yhteys noissa kahdessa kaverissa? Mä nyt en tiedä, että kuinka paljon mä haluan yhteyttä, eristystä, koska mehän ollaan kaikki erilaisia, me ei aina olla yhdessä eikä viihdytä yhdessä, meidän pitää olla erillään, omissa pienissä kuplissa. Voisiko tämä olla semmoinen tyy, että minun kupla, sinun kupla, kaverin kupla, ja eikö me olla kaikki samassa isossa kuplassa? No ollaanhan me tavallaan kaikki samassa kuplassa, mutta tavallaan pakko olla, mutta tavallaan voi olla, että ei ole, voi eristää. Tämän työn nimi eristys. Eristys tuolla ja eristys täällä. Ja Tää, nyt mä alkoi mietityttää tää tyhjä tila.
Olisiko se ollut näin tyhjä tila? Olisiko se näin eristyksissä? Ah. Kyllä vai ei? Uh-uh. Ei vai joo? Se on vapauttavaa. Se on vapauttavaa, että on tyhjyyttä. Tyhjyyttä. Mutta onko se niin vapauttavaa, että se voi jättää tähän? Pausviikön. Tuli tenkkapuu. En ymmärrä. En ymmärrä. Miten haluan tämän puun tenkan tekaista? Kyllähän minä voin sitten aina sitten valkoisella maalata, jos minä haluan sitä tyhjyyttä lisää. Mutta sitten turhaa työtä, jos vaan vääntää ja paiskii ja huomaakin, että hei haloo emältä, teit liikaa pyyhissä. Ja tsyöntaiteessahan ei pyyhitä, no eraser. Kaikki tulee tunteella, se mikä tehdään, tehdään varmasti ja tarkkuudella. Tähän asti mulla on ollut se varmuus. Mulla ei ole mitään, niin kuin, en tiedä, jatkaanko vai en. Loppuko se varmuus? Tähänkö se törähti? Oi, eskamander.